Simo 22 meille kerroi pätkän tai jotain elämästä. Mä olin nuorena kasvatuslaitoksessa ja sitten vähän isompana katkolla, kun kasvoin liikaa, mutta elämä on mennyt välillä vähän alamäkeen, mutta tuossa 2007 sitten, niin olin tuolla Vantaan vankilassa, olin puukottanut isäni ja joudun sitten siellä rundiin, kun löin vartijaa ja sitten rundissa tuli kova synnin tunto ja rupesin miettimään, että miten ne voin olla näin paha, että miten käyn ihmisten kimppuun ja ynnä muuta. Ja eli jälkeenpäin ajateltuna ajattelin, että tuli synnin tunto, kun tuli niin paha olo. Ja tein sitten pitkäisestä paidasta hirttosolun mukaan ja laitoin sen sinne kaltereihin roikkumaan. Ja hirttää itseni ja näin, kun kaksi kättä tuli kainaloideni alta ja pitkät vaaleat hihat tälleen. En tuntenut niitä ja seuraavaksi kaiket itse otin pois sen tai sitten joku muu otti pois sen sinun mukaan kallastani. Ja seuraavaksi rupesin sitten rukoilemaan ja en mä tiedä, että olen lukenut aikaisemmin jotain niin kuin kristillisiä kirjoja, niin kuin KK Kuolemankauppias ja Juokset, kun juokset, niin ne aina kun ne rupesi rukoilemaan, niin maa rupesi suurin piirtein tärisee sinne. Ja kun ne tuli uskoa ja pyhä henki tuli, niin mulle ei tapahtunut mitään, mulla oli semmoinen luottamus siihen, että mä ajattelin, että kyllä Jumala koskettaa nyt tässä hetkessä, mutta mitä ei tapahtunut. Sitten mä pääsin sieltä rundista pois, niin kuin mä yli 9 pykälää, eli toimet yksin. Ja mulla ei ollut Raamattua, niin mä kuuntelin Radio Dayta ja aina kun ne rukoili, niin mä rukoilin siinä mukana. Ja sit mut siirrettiin tonne Riihimäen vankilaan ja silloin mä olin jo päättynyt siellä Vantaalle, että nyt mä otan pastorin yhteyttä Riihimäessä. Ja enpäs voinutkaan tietää sitä, että se pastori oli siellä erittäin hengellinen ja erittäin kovassa uskossa. Ja se toi mulle sit Raamatun sinne ja rukoili mun puolesta ja sit tuli tämmönen vankila, lähdettiin tapaamaan mua. Ja joka sitten kävikin jo 2,5 vuotta mua tapaamassa, mutta mä en tehnyt uskon ratkaisua missään vaiheessa, mutta siirryttiin tuonne Helsingin vankilaan sitten ja mä aloin siellä vetää aineet taas ja pääsin siviiliin ja kävin sotkemassa vähän elämääni entistä enemmän ja kumminkin mulla oli sellainen käsitys, että mä uskoin ihan, että Jeesus on uskon Jeesukseen ja mä muistan, kun mä luin Raamattuukin, että tiedätkö, Jeesus on kuollut syntien puolesta, mä oon tiedostanut sitä aikaisemmin ja no sit siinä oli, että mä menin naimisiin aika nopeasti ja sitten jossain kaumapäässä niin puukotin vaimoani ja sain siitä sitten vähän lisää tuomioon ja uudelleen vankilaan. Ja sitten mä olin putkassa, mä luin Markuksen ja Matteuksen evankeliumin siellä ja ensimmäisen ja toisen Mooseksen kirjan. Sitten mut siirrettiin niin Vantaalle ja mä sain Vantaalta, itse asiassa tämän kyseisen Raamatun sain Vantaan pastorilta. Ja siellä mä luin päivän sanaa, mutta ei se ollut sellaista, niin kuin, mä uskoin silloinkin, mutta kumminkin se oli sellaista, tiedätkö, pelleilyä niillä asioilla. Ja sitten mut siirryttiin Riihimäkeen niin kuin sijoitteluun ja mä jäin sitten Riihimäkeen niin kuin lusimakit mangioon. Ja siellä niin kuin mä muistan, kun mä pääsin tuosta sijoittelusta pois, mä menin päihteettömälle, niin silloin mä muistan, kun tuli kyynelä, että tunsin, kun Jumalan läsnäolo tosi voimakkaasti. Mutta mä olin vielä silloinkaan tehnyt uskonratkaisua. Siitä meni vielä 1,5 vuotta, 27.7.2009 mä tein uskonratkaisua Riihimäellä. Mä tein sen sen takia, että rupesi tulla hirveästi rukousvastauksia. Mä olin pyytänyt, että tulisi joku uskova samalle osastolle. Ei tullut uskovaa, mutta yksi jätkä tuli yhtäkkiä mun selliin, kenenkaan mä olin hirveästi tekemisissä. Ja sanoi, että mitä oot mieltä, että aletaanko rukoilla ja tutkii Raamattua yhdessä. Ja mä sanoin, että no, mikä siinä? Ja sitten mä olin rukoilla, että tulisi uskova kirjetoveri. Mä menin ulkoiluun, niin yksi äijä huusi sieltä ikkunasta, että mitä äijä, että mä oon tullut uskoa, että kirjoitan osuudellisuutta, kirjoitan vaan. No sit tuli semmosia, sit siinä oli sellainen tilanne, että siinä tuli tämmösiä, mä rupesin tutkimaan eri tällaisia uskon näkemyksiä ja mulla meni vähän päätäkin sekaisin. Sit mä pääsin kumminkin siviiliin 25.2.2010 ja mä menin tuonne katkolle Tervalammelle. Mä kumminkin otin heti seurakuntayhteyden, kun mä halusin olla Jeesuksen kanssa, mutta sitten siihen tuli eräs tyttökuvioon ja rupesin hänen kanssaan seurustelemaan ja hän ei nyt uskova ollut. Kyllä mä nyt tiesin sisimmässäni, niin kun yksi mies jopa antoi mulle, että mä en tiedä, että jostain syystä mulla tuli sanalaskuissa tällainen kohta, että älä anna voimasi naisille. Että jotenkin mä niin koinkin, että Jumala varoitti siitä, mutta itsepäisenä nuorena miehenä tietenkin seurasin jotain ihan muuta kuin hengenjohdatusta. Sitten se meni siihen, että mä menin taas aineisiin ja muuta. Ja sitten mä pääsin tänne One Way Missioni Kalvin kartanoon, joka oli itse asiassa mulla aika kovaksi yömyskin, että toki olin edelleen kiinni monissa koukuissa, ja nyt niin päihteissä, mutta monissa muissa. Ja
se jatkui se elämä siellä, mutta sitten tuossa heinäkuussa, toinen heinäkuuta olin tuolla veli Junnin kokouksessa ja veli Jun sitten rukoili puolestani, niin se oli eka kerta, kun mä tunsin Pyhän Hengen mun elämässä silleen niin kuin voimakkaasti. Kerran aikaisemmin olin tuntenut Jumalan läsnäolo, mutta silloin niin tuntui, että olisi palautettu pois musta. Sitten meni eteenpäin ja taas tuli välillä, käytiin vähän päivä maailmassa ja tultiin takas, mutta kumminkin sitten me tuli semmoisia niin alaskäyntejä, mutta sitten kun mä muistan, mä olin omassa kotona ja mä rukoilin sen niin Herralle, että lähetä mulle joku sielunhoito, että joku kenen kanssa mä voin jakaa näitä asioita. Ja puhelin se on seuraavan aamun, ja soitti semmoinen nainen, jota mä edes hyvin tunnen, ja se sanoi, että hän on tulossa kylään yksi tämmöinen sielunhoitajamies, ja haluaisit se keskustella hänen kanssaan. Ja sitten mä olin mielellään. Mä keskustelin sen miehen kanssa, ja se on tullut semmoisen vihollin kanssa tehtäviin kirjoittuneen kokonaan Jumalalle, ja mä luin sitä sitten, ja sitten se rukoili mun puolesta, ja sen jälkeen on ihan niinku uusi sivu ollut mun elämässä, ja siitä ei ole oikeasti 2,5 kuukautta, mutta siis uskoelämä on lähtenyt eri puolen liikkeelle, ja kumminkin niin Jumala on voinut olla niin kanssa, ja se on sitten hauska saanut huomata se, ja jotenkin mä oon niin viime aikoina Herra niin kuullut mulle, tässä on ollut monia aiheita, mistä on kuullut mulle, ja yksi on niin kuulijaisuus. Mä uskon, että me pelastutaan yksin uskon Jeesukseen. Mutta kuinka luja se usko on, jos me ei ole kuulijaisia? Sehän hiipuu se usko Jeesukseen. Kuulijaisuus tuo siunauksia. Se on ollut hirveän iso roolissa mun elämässä viime aikoina. Ja musta tuntuu, että se on niin kuin, aina kun mun avannut Raamatun, niin siellä on niin kuin, lukenut, oli yhdessä vaiheessa varmaan kuukauden kesti sitä. Ihan sama mistä motin, ihan mistä kohdasta mä lukea, niin aina tuli se, että pidä käskyt Herra. Niin kuin antoi vaan tällaisen näin, että vähän nuhteli aina. Ja se on ollut mun hirveästi mielessä ja sitten on ollut kaikkea muita ja munkin elämässä niin mä oon aika hyvin sen osannut pilata, jos näin voisi sanoa, mutta sitten oli sellainen, oli pientä tuskaa puserossa ja mietin, että miksi kaikki asiat ovat näin mennyt ja luin Jobin kirjan ja Jobin asenne oli aika hyvä sinänsä, että Herra otti kunnia, kiitetty olkoon Herra. Eli jotenkin mä uskon siihen, että se vastoinkäymisiä tulee, että Herra on meidän paine ja meiltä ei mitään puutu, ei edes ongelmia. Siis, niin kuin, nyt kyllä niitä ongelmiakin voi tulla, mutta kyllä niin kuin, ne ongelmat on paljon pienemmät roolissa. Jumala sanoo, että älkää murehtiko, vaan antakaa kaikki murheet Jeesukselle. Se on se haaste, että me pystytään luottamaan siihen, että Jeesus kantaa meidän murheet ja pitää ne. Ja ne ihmeet, mitä Jeesus on niin kuin mun elämässä tehnyt, on ensinnäkin pelastuksen ihme. Toiseksi on ihme se, että mä saan niin kuin elää tätäkin päivää tässä näin ja iloita siitä, niin kuin, että mä oon pelastettu. No ehkä no, ne, sekin, että mä niin kuin hiiltään, kun mun mielestä se on aika iso ihme, mutta ihme, niin kuin, mitä Jeesus on tehnyt, on se, että se on oikeasti varjellut mun elämää. Se on antanut mulle sitä turvaa, mitä mulle ei ollut. Se on antanut kärsivällisyyttä mulle. Ja mä niin kuin huomaan vasta jälkeenpäin, että kun mä oon 2007 rukoillut, tiedätkö, siellä niin kuin jossain rundissa. Mä en tarkalleen muista, mitä mä oon sanonut. Mä oon sanonut jotain, että Jeesus ilmestyi mulle ja johdata mun uskon tielle. Kyllä sitä johdatusta on tullut, että se on tullut niin pahoja tilanteita, että jos mä oon vaikka itse lähtenyt huitelemaan, niin on tullut kuule keppiin silleen isältä, että ei ole oksat pois. Silloin vaan niin kuin luottamus Jeesukseen. Ja tänä päivänä mä huomaan sen, että mä oon rukoillut Herralta, että kirkastaa, että mä tein jossain väärin, että mä voin tehdä parannusta, niin Herra totisesti kirkastaa, koska se on rukouksia vastaava Jumala. Ja mä oon iloinen siitä, että mä saan tänä päivänä olla niin kuin Jumalan kanssa ja Jumalan sana jotain niin ihmeellistä ja yliluonnollista, sitä lukee, niin se lähtee niin kuin elämään. Jos me kirjoitetaan päiväkirjaa ja luetaan niitä, se elää sitä menneisyyttä. Tämä kirja on kirjoitettu 2000 vuotta sitten loppuun ja me luetaan sitä tänä päivänä. Se elää tätä nykyisyyttä ja se elää tulevaakin. Ja niin kuin, se on ihmeellistä tuossa kirjassa. Siinä on aika isoja lupauksia niin kuin, ja mä uskon, että monet ihmiset täälläkin voi niin kuin sanoa, että nuo lupaukset on totta ja täyttynyt heidän elämässä. Ja mulle ei ole tullut yliluonnollisia profetioita eikä suuria tärinöitä, niin kuin jotkut todistavat uskostaan, mutta on mun kuitenkin luottamus Jeesukseen ja mä uskon, että jos Jumala haluaa niitä antaa, niin hän antaakin. En mä sitä, niin kuin, sitä kielle. Ja sitten mulla jotenkin, mä tänään niin kuin rukoilin Herralle, että mitä mä puhuisin tai mistä mä kertoisin, niin se on niin kuin toivottomuus mulla tuli mieleen. Välin sanotaan, että sä oot toivottomia tapauksia ja mullekin on sanottu se, on uskovatkin jopa sanoneet niin, mutta
Jotenkin musta niinku lohduttaa se, että mä en ole vielä löytänyt Raamatusta, tosiaan en ole koko kirjaa lukenut, mutta en ole vielä löytänyt sitä kohtaa, missä on se toivotun tapaus siellä, mutta ehkä se löytyy sitten sieltä, jos niitä on kertoo olemassa. Epäilen hyvin vahvasti sitä kylläkin. Ja jotain mun muutamia kohtia, mitä mulla oli niinku, mitä halusin tässä jakaa, oli sananlaskuista 29.25. Se oli näin, että joka ihmisiä pelkää on pelkonsa vanki, joka luottaa Herraan on turvassa. Siis meillä ei ole mitään hätää, kun me luotetaan Herraan. Me ei aina voida vaikuttaa siihen ja välillä pahoitamme mielenkiintoa, jos joku sanoo rumasti tai typerästi, mutta jotenkin mä koen, että Herra on mulle itse sanonut, että silloin se ongelma, sä tiedät, että se on toiminut sananmukaisesti ja sä voit olla Jumalan edes noiden asioiden kanssa niin kuin tässä näin ja nytten, niin se ongelma on jossain ihan muussa kuin sinussa. Se on mua rohkaissut. Sitten on hebrealainen 12.4. Tämä on ollut hyvin tärkeässä roolissa viime päivinä mun elämässä. Se menee näin, että vielä te ette ole joutuneet vuodattamaan vertanne taistelussa syntiä vastaan. Meillä on kiusauksia, varsinkin nuorilla miehillä uskon enemmän kuin nuorilla tytöillä, mutta on turha, niin kuin aina, mäkin aina välin valittelen sitä ja sitten pyritään aina löytämään niitä eri syitä, että joo, että kyllähän näin voi vähän edes tehdä ja vähän mennä maailmaan, ihan snadisti. Mutta turha sitä itkeä, en mä oon joutunut vielä kertomaan vuodattaa verran, että se taistelu syntiin vastaan. Ja Jeesus on kumminkin kohdannut kaikki samat kiusaukset kuin mekin, mutta se ei vaan langennut syntiin ja sen takia se pystyy meitä auttamaan. Hebrealaiskirjassa kirjassa sanotaan näin. Ja nämä on niinku kohtia, mitkä mua ja toinen, mikä mua viime päivin puhuttu, on, että Jumala on luonut mut. Jumala on joku tarkoitus, miksi on luonut mut. Raamattu ei ole mikään, tai usko ei ole mikään päiväharrastus. Sä harrastat sitä sunnuntai, joka sunnuntai käyt kirkko niin seurakunnassa ja sitten viikot vedät baila tuolla. Mä luulen aina, että se on niin, mutta ei se ole silleen. Tiedätkö, nämä asiat on totis totta. Tämä on niin 24/7. Monet sanoo, että usko on ilmaista, että se tulee ilmaiseksi, mutta niinhän se onkin ilmaista ja lopulta sanat kuitenkin kaikkea siihen. Mitä se maksaa, lopulta se maksaa kuitenkin kaiken. Mulla on omat kulut ja murheet ja taakkani kannettavana ja pistimet, niin kuin Paavali sanoi. Mutta en mä ole nyt yksin kantaa, mulla on kuin Jeesus elämässäni. Ja Herra kyllä auttaa, jos rukoilee sitä. Mutta sitten kun rukoilee, niin kannattaa niinku olla varuilla, että mitä rukoilee. Tiedätkö, että Jumala oikeasti vastaa niihin rukouksiin. Siinä on sellainen, että kannattaa sitä miettiä, mitä rukoilee. Et mäkin rukoilin tuossa nöyryyttä, niin tuli oikein isän kädestä sitten. Että välillä tulee tällaisia tilanteita ja luottamusta, kun rukoilee, niin tulee tosi kiperiä tilanteita, mutta Herra vastaa niin. Se on tärkeä osa. Ja se vielä, että Jumala on luonut jotain palvelustestävää varten. Jeesus on luonut puolesta. Me ei voida paljon Jumalalle antaa, me ei voida antaa mitään muuta kuin oma elämämme hänen käyttöönsä. Ja mikään maailma, se ei voi olla sen siistimpää kuin palvella sitä Jumalaa, joka sut on luonut. Koska se on ihan sama. Mun mielestä Ilpo on tehnyt tosi hyvä biisi, kun se sanoo, että ilman sua on tähden lento on taivaalla vai. Niin kuin me voidaan vetää kamaa ja käyttää huumeita ja tehdä ihan mitä me halutaan. Olla ihan missä tahansa. Mutta se kestää ihan vaan hetken se aika. Sitten tulee paha olla. Mutta jos sä oot Jumalan kanssa, sä oot kuulijainen Jumalalle, seuraat mitä hän sulle opastaa, niin se pilke kestää kyllä, se tuikkiminen kestää kyllä ikuisuudelle. Näin ainakin Jumala sanoo, ja mä kyllä uskon, että se puhuu ja asiaa. Ja en mä oikein keksi mitään muuta sanottavaa. Jos täällä on joku, ketä ei ole Jeesus vastaanottanut, niin mä toivon, että kannattaisi tänään joku vastaanottamaan. Sillä yksi ihminen, kun pelastuu, niin taivaassa on juhla.